Joo, se on vielä sunnuntai-ilta, niin pieni video, jossa ajattelin vastata tiettyyn kysymykseen. Tämä on paljon kyselty, eli fanipostia on kyselty paljon, että voiko lähettää johon, niin näin edelleen. Niin sitähän mulla ei ole pitkään aikaa ollut fanipostia käytössä, ja syy varmaan on isoin syy siihen, että en minä kerkeä pläräytä niitä, että kun minähän en pysty en kehto niin kuin omaa osoitetta julkisessa laitto, niin silloin se joutuisi posti restaurantin kautta pitämään sitä. Ja eihän sitä niitä kerkiä aina sitten käydä kahtomassa, niin kuitenkin se faniposti kun on, niin niitä pitää sitten kaikki käydä niistä läpi ja näin, niin silloin sitä ei kannata pitää, jos siihen niin sanotusti aika riitä. Että se ei ole reilua. Reilua sitten katsojia ja niitä kohtaa, ketkä sitä lähettää, että jos niitä ei kerkiä sitten läpikäymään, niin sen takia minä en ole sitä piassa pitkään aikaan sitten pitänyt. Mutta sähköposti on semmoinen, että sinne voi laittaa sitten palautetta ja huomaan sähköposti, niin kuin kirjoittaa kirjeen. Sen kautta ei pysty mitään muuta lähettämään, mutta ei tarvitse, koska ei mulle tarvii lähettää mitään, mutta ihan voi laittaa niin kuin tekstinä palautetta ja minä voin niitä lukkea sitten. Minä voin lukkea tässä yhden palautteen, mikä on tullut sähköposti, niin moikka, en kerennyt Porin suunnasta kalakisoihin suojan iloa moikkaan, joten tässä terveiset. Hyvin veditte ja arvostan sinua, miten huomiot Niilon. Me olemme yksilöitä ja joita kohtaan on arvomaailma. Maailman yhdessä parempi paikka. Tsempit. Mika Porista. Kiitos Mikalle palautteesta ja helppo on tosiaan, kun pistettä, jos haluatte lähettää jotta palautetta, niin voitte sitä fanipostia laittaa niin kuin, vähän niin kuin sähköpostin muodossa sitten. Voipa siihen vaikka paintilla piirrettä sitten kuvaan mukaan, jos monesti tullut piirustuksia, että paperille on piirretty, niin voitahan työ piirrettää sen paintilla sitten, tai millä olette piirtänytkin. Minä voin niitä näyttää, ja mulla olikin tässä, itse asiassa on yksi, minkä minä sain tuolla. Merikarvialla, mutta minä nyt katsotaan, mihinkä se on hävinnyt. Että siellä minä saan yhden semmosen piirustuksen. Tiellähän se on. Tiellä on piirustus. Siinä on Iida 9V Euralta. Semmosen pottuukon piirte. Niin piirte, jos ketkä haluaa niitä semmosia, niin voi piirte sitten ihan tietokoneellakin. Se on niinku yksi vaihtoehto ja minun on muuten niin helpompi niitä läpikäyvä sitten, kun ne tullaan sähköpostiin, niin siinä ei tarvitse mihinkään lähteä hakemaan mutta mittaa tai tämmöistä, niin se on paljon helpompi. Ja jokaisen pallo, että pitää tulla, niin voin käydä sitten. Tulee videolla käymään niitä kyllä läpi. Että näin. Mutta eihän tässä mitään sen kummasempia. Huomista. En tiedä, saapiko olisi nukuttua enää yöllä, kun nyt on niin kuin se pitkä odotus, tämmöinen odotus päättyy, kun pääsee sitten avovesikauden, että tässä on pitkä semmoinen väli nyt pilikkikauden ja pien väli on tullut, että on pelkästään joutunut niin kuin videohommia tekemään tuossa. Videohommia ja noin tuosta vehkeestä sun muista, että siinä odottaa kolme ensimmäistä vappaa ja täsmä vertikaalivappaa on siinä jikivapaa, tuossakin ja toinen vertikaalivapaa ja iso haavi on siinä ja laukku tosiaan pakattu täytteen. Laukku on pakattu täytteen tavarata ja siinä ottaa kaikuluotta ja anturiteline. Näin ja
kaikki on niinku viilattu valaammis huomista varten ja näin nikkästi. Mutta ei mulla tämän kummosempi, tämä on vähän tämmönen informaatiovideo nyt tuosta kun Fodivosti hommasta, niin sitä voi sitten sähköpostin kautta. Mutta ei mulla tämän kummosempia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.